Hoitaa tuon tilanteen. Pori siis Mark kulmalla. Luuppi tulee taustalle ja nyt lähtee. Ei enää toista kertaa! Sitä pystyy Niilaville Laitinen peittämään. Siinäpä olikin sellainen tillikka. Ei tilhe, mutta alakulmaan. Maikon Tuan näyttää, minkälainen pelimies on kyseessä. Aivan älytön tillikka oli tuo. Nyt on paikka. Alalahti tori. Ja uudesta. Ja siinä nyt tulee, ei tuota ei enää ala lähtekään torjua. Erik Syllä laittaa pelin tasoitukseen 1-1. Siinä nyt on juniorin vedon jälkeen, ei tuolla Lahti oli jo maassa eikä tuohon kerennyt enää. Ja Liru, hän meni suorastaan viivan, pyöri liruttamalla maaliin viivan yli. Proatuvasti eteen laittaa ja kotijoukkueelle tulee kulman jälkeen. Nyt on paikka. Ja Anas Porite! Tekee ensimmäisen maalin FC Kemin paidassa. Se pallo vähän siinä pomppi. Ja Anas Porite ottaa yleisön haltuun siellä ja myös joukkuekaverit. Ensimmäinen maali Futsal liigassa.